happeen markkinointimoguli Jani Orava. Pikkuhiljaa alkaa olla valmista tuolla ainakin kentän puolella. Miten muut järjestelyt on sujunut tähän mennessä? No on tässä aika monta yötöntä yötä ja työyötä vietetty ja paljon ollaan hommia tehty. Että tähän ollaan päästy ja joukkue etunenässä tietenkin on tämän niin kuin kaiken mahdollistanut. Ja mitäs tuossa nyt on niin kuin periaatteessa kaikki huomiselle valmista hoidettu, että ihan muutama pikku ripaus niin sanotusti kirsikkaa kakun päälle ja valmiina mennään huomioon. No viimeisten tietojen mukaan niin alkaa olla mökki aika täynnä. Osaisitko odottaa tällaista yleisöryntäystä tähän peliin? No sanotaanko, että kyllä mä pidin se 3500, että siinä oli se oma arvio, että siihen riittää rahkeet, mutta onhan tämä aika jäätävä. Että no, en tiedä, jos saataisiin turvallisuusluvat kuntoon, niin sitten pystyisi lähteä hakemaan sitä uutta halliennätystä, mikä olisi 5014 vanha ennätys, mutta nyt näyttää siltä, että ei saada lupia sitten niin paljon, että ei päästä sitä rikkomaan, mutta eiköhän me nyt kuitenkin tässä kohtuu tanssit saada aikaiseksi. Ota vielä parilla lauseella, minkälainen karkelo täällä nähdään huomenna? No se on sitä perus hirviteatteria, että kyllä mä uskon, että saadaan yleisö lähteä mukaan siihen, että siirretään se hirviteatteri ihan suoraan tuolta Monnarin näyttämöltä sitten vähän isommalle näyttämölle ja sitten siellä pari direktori heittää tähtisauvaa vielä yleisön suuntaan ja saadaan heimon lisäksi myös Keimo huomenna paikalle sitten viihdyttää yleisö. Kyllä mä uskon, että me saadaan ihan jäätävä meininki tänne halliin. No, nyt on oikeasti aika vaikea päästä. Mikä on perin? Onko tietoa? Säkin mä nyt viikko vähän paljon. No niin, Joonas Pylsy täällä Jypin kopissa tehty happeita varten. Millaiset fiilikset vähän isommalla areenalla tällä kertaa? No oikeat fiilikset, että pienenä poikana tuolla katsomassa aika monta kertaa, että nyt vihdoinkin täällä kopissa ja kentän puolella sitten pääsee kohta näyttää taitoja. Siellä kävit vähän vilkaisee kenttää ja ottamassa vähän tuntumaakin jo näin. Reenien alla, miltä toi paikka näytti, sitten kun valmista kauraa alkaa pikkuhiljaa olla. Upealta. Todennäköisesti ihan mahtava ainutlaatuinen tapahtuma tulossa. Että jännityksenä otetaan huomista. Miten tuossa taustaryhmät ja talkoolaiset on painanut duunia pitkin viikkoa, miten tässä on joukkueen valmistautuminen sujunut tähän isoon otteluun? Joo, kyllä tausta tehnyt ihan älyttömän hienoa työtä. Että mutta keskitytään pelaajat pelaamiseen ja antaa taustan tehdä noin hommat meitä varten. Minkälaista juonta tässä nyt on Seppo Pulkkinen ja kumppanit väännänyt viikon aikana? Ihan normisetillä mennään, että keskitytään päivä kerrallaan ja kyllä sunnuntai aikana sieltä tulee. No niin, happea päävalmentaja Seppo Pulkkinen. Pikkuhiljaa täällä alkaa kaikki olla valmista. Miltä tämä meistä näyttää tällä hetkellä? Huikealta näyttää. Aivan uskomattoman hienoa työtä on väki tehnyt täällä ja kun tietää taustat, että tämä ei ole ihan tunnin juttu, että niin kyllä tämä on melkoinen ponnistus koko seuralta ja kaikilta, että kyllä tänne on tosi ylpeitä tulla. Mites täällä on jengi vääntänyt duunia läpi viikon ja varsinkin tämän päivän, mites joukkue on valmistautunut tähän otteluun tämän viikon aikana? No joukkue aloittanut valmistautumisen 3. toukokuuta 2013 tätä varten. Ja nyt totta kai viimeiset viikot on sitten vaan hiottu tätä peliä ja tai viimeiset päivät tätä peliä ja tehdään hyvää huipentumaa tällä. Kotilaisen Panu tuossa murjas, että hän on koko elämän valmistanut tähän yhteen hetkeen, että onko myös arvon päävalmentaja ollut tämmöinen, että odottanut tällaista hienoa hetkeä ja nyt on niin kuin tähän kaikki kulminoituu, kaikki työntekoon, mitä on tässä vuosi aikana tehnyt? No kyllä se voisi näin sanoa. Kyllä niin kuin hienoja hetkiä matkan varrella on monta, mutta kyllä on tää vielä ennen kokematon juttu, että en mä tämmöstä ole niinku mun urallani vielä kokenut ja hienoa päästä olemaan mukana tässä. Minkälaista veikkaat, millainen karkelot täällä saadaan käyntiin huomenna, kun peli vihdetään käyntiin 10-4? No kuitenkin klassikin happi on toisilleen tuttuja joukkueita ja samat porukat pelaa samanmittaisessa kaukolossa samalla alustalla, niin ei se tilanne siitä ole mikään muuttunut, että tasaiset pelit tulee olemaan ja maali sinne, maali tänne, sit se on sitä samaa rataa, mitä on ollut tähän asti, paitsi poikkeuksena tässä viime peli, että mielellään jatketaan siitä, mutta se on historia, että uskon, että se on tasainen peli.